Joo, eli lähdetään käymään läpi sitten tätä tutkimusta, mikä liittyy nyt sitten tähän SOSPEVA-hankkeeseen. Ja kaikille varmaan näkyy, on jakanut tämän diaesityksen. Niin, lähdetään ensin liikkeelle tästä nettikyselystä, mikä oli niin kuin näille työntekijöille tehty. Eli tässä on vähän niin kuin sitten tilastotietoja, eli suurin osa vastaajista oli naisia, 45 kappaletta, eli melkein 90%. Ja miehiä oli 4, eli tuommoinen noin 8%. Ja sitten kaksi oli laittanut, että ei ollut sitten vastannut niin kuin tähän niin kuin kohtaan, että kumpi tulee. Eli yhteensä 51 henkilöä vastasi tähän nettikyselyyn. Ja sitten työpaikkojen osalta jakauma oli tämmöinen, että yli puolet oli kansanopiston työntekijöitä, opintokeskuksista noin 10% ja sitten eri järjestöistä niin tuommoinen 35% niin kuin tuli vastauksista. Ja sitten jos ajatellaan tätä ikähaitaria vastaajien osalta, niin 31-40-vuotiaita oli niin kuin 17, eli eniten, ja sitten oli 41-50-vuotiaita. Ja sitten äidinkielen mukaan, niin suomen kieltä puhuvia, niin kuin äidinkielenä puhuvia työntekijöistä oli tuommoinen 90% ja noin 10% oli sitten äidinkieleltään ruotsin kieltä puhuvia. Ja sitten ammattinimikkeiden mukaan niin opettajia oli ylivoimaisesti eniten nytten ja sitten kouluttajia ja sitten myös hallinto- ja tukipalveluhenkilökuntaan kuuluvia. Eli tähän on sitten koottu nämä ammattinimikkeiden mukaan tutkimukseen osallistujat. Eli hyvin paljon tämmöisiä eri ammattinimikkeissä toimivia henkilöitä oli tässä sitten mukana. Ja sitten jos lähdetään siihen kysymyksiin, mitä tässä tutkimuksessa kysyttiin ja selvitettiin, niin ensimmäisenä oli, niin kuin mikä tämä ohjauksen merkitys maahanmuuttajan kotoutumisessa on, että miten työntekijät näkee tämän. Eli tähän on nyt sitten koottuna työntekijöiden vastauksista nämä keskeisimmät niin kuin tulokset. Eli työntekijät näki, että kotoutumisen kannalta ohjaus on hyvin, hyvin tärkeää maahanmuuttajille, eli sitä kautta sitten juurtuminen tähän meidän suomalaiseen yhteiskuntaan ja sitten myös semmoinen oman polun löytäminen täällä. Ja sitten myös niin kuin tämmöisiä niin kuin arjen hallintataitojen niin kuin saaminen, mihin kohta myöhemmin sitten palataan vielä tarkemmin. Ja sitten informaatiota erilaisista asioista ja sitten myös niin kuin kielitaidon kohentumisen kannalta ohjaus on tärkeää. Ja sitten yksi tämmöinen hyvin tärkeä on sitten tämä, että saisi niin kuin kontakteja tähän kantasuomalaisiin sitten tämän ohjauksen kautta. Ja samoin sitten tämä motivaation lisääntyminen ja sitten tämmöisen niin kuin identiteetin rakentuminen, niin kuin mitä tässä tai niiden asioiden myötä, mitä niin kuin ohjauksessa sitten yhdessä käydään. Ja myös sitten tämmöinen vastuunottaminen tästä omasta oppimisesta ja sitten myös tämmöistä rohkeutta lisää tehdä tämmöisiä itsenäisiä päätöksiä. Ja myös tämmöisiä sosiaalisia taitoja lisää. Ja sitten myös kaksi tämmöistä niin kuin tärkeää asiaa, niin kuin mihin ohjauksella pyritään, niin on myös sitten tämä syrjäytymisen ehkäisy. Eli ei olisi vaarana sitten syrjäytyä ja myös sitten että tulisi tämmöisiä valmiuksia toimia täällä meillä suomalaisessa niin kuin yhteiskunnassa. Ja sitten, että missä kaikissa asioissa työntekijät maahanmuuttajia ohjaa, niin tuli, että ihan niin kuin tämmöisissä niin kuin käytännön asioissa. Eli paljon oli tämmöistä, niin kuin, että ihan tämmöisiä niin kuin elämänhallintaan liittyvissä
asioissa ja arkielämän taidoissa, eli asumiseen, kodinhoitoon, ravitsemukseen, raha- ja pankkiasioiden hoitamiseen, laskujen maksamiseen. Ja sitten esimerkiksi miten katsotaan niin kuin bussi- ja juna-aikatauluja, ostetaan lippuja, lomakkeiden täyttämistä. Ja sitten myös tähän opiskeluun liittyvät asiat, eli opiskeluvalmiuksien, opiskelutekniikoiden, opiskelumahdollisuuksien, oppimaan oppimisen, jatko-opintojen miettiminen, sitten tietoa siitä, että minkälainen suomalainen koulutusjärjestelmä meillä on, ja sitten myös tämmöistä niin kuin opiskeluun liittyvien tiedonhankintataitojen ohjaaminen. Ja sitten tämä itseohjautuvuus on semmoinen, niin kuin mikä nousi niin kuin monessa vastauksessa, että siihen pyritään niin kuin maahanmuuttajia ohjaamaan ja sitä kautta myös sitten tämmöiseen itsenäistymiseen. Ja sitten tulevaisuuden suunnittelu, eli jatko-opiskelupaikat, työllistymismahdollisuudet. Ei ne nyt sun ääni ei oikein kuulu, sun mikrofoni varmaan siirtyi. Joo, kuuluuko nytten paremmin? Nyt kuuluu paremmin. Joo, hyvä. Ja sitten myös niin kuin harrastuksiin, eli liikunta- ja ulkoiluharrastusmahdollisuuksien niin kuin selvittäminen, mitä on tarjolla, ja sitten mahdollisesti tämmöiseen vapaaehtoistyöhön ohjaaminen, ja sitten myös järjestötoimintaan mukaan ohjaamista, ja sitten myös tämmöistä ryhmäytymistä, siihen ohjaaminen, ja sitten joissakin vastauksissa tuli, että myös tämmöisissä turvapaikka- ja oleskelulupa-asioissa maahanmuuttajat kysyy tietoja työntekijöiltä, että myös niihin voi joutua sitten ohjaamaan. Ja sitten yleensäkin niin kuin työnhakuun ja työn hakemiseen liittyvissä asioissa. Ja sitten niin kuin tietoliikenne, miten käytetään erilaista niin kuin verkkonettiyhteyksiä. Ja sitten suomalaiseen yhteiskuntaan ja suomalaiseen niin kuin kulttuuriin liittyvissä asioissa. Ja sitten työntekijät toi esiin, että on hyvin paljon tämmöistä niin kuin palveluohjausta, eli ohjataan näiden yhteiskunnan palveluiden käyttöön. Ja siinä tärkeimpiä on sitten tämmöinen Kela, TE-palvelut, sosiaalitoimi ja terveydenhuolto. Ja sitten kysyttiin työntekijöiltä, että miten onko ohjaukselle asetettu tavoitetta yhdessä maahanmuuttajien kanssa, niin 22 tutkimukseen osallistujista vastasi, että kyllä, ja 28, että ei. Ja yksi oli, että ei tullut sitten vastausta. Ja sitten mitä erilaisia ohjausmenetelmiä työntekijöillä on käytössä, niin paljon oli tämmöistä niin kuin ihan yksilöohjausta tai sitten ryhmäohjausta. Ja hyvin pitkälle työntekijät koki, että se on niin kuin kädestä pitäen ohjausta ainakin niin kuin alussa. Eli hyvin paljon niin kuin tarvivat sitä, että esimerkiksi lomakkeiden täytössä ja näitä ihan kädestä pitäen ohjataan tai sitten viedään ihan konkreettisesti johonkin paikkaan. Ja sitten ohjauksessa apuna niin kuin käytettiin paljon, niin kuin keskustelu oli pääasiallinen ohjausmenetelmä, mutta sitten jos oli, että ei ollut yhteistä kieltä tai näin, niin käytettiin sitten kuvakortteja, erilaisia kirjoja, videomateriaalia, nettimateriaalia. Sitten saattoi olla myös sähköpostiohjausta, Moodle-ohjausta, jos oli niin kuin tämmöisiä verkko-opetusjuttuja käytössä ja tarvittaessa sitten tulkin käyttö. Ja sitten tämmöisiä erilaisia menetelmiä, mitä työntekijät kuvasivat, ne oli tämmöisiä voimavarakeskeisiä tai tämmöisiä toiminnallisia tai sitten tämmöisiä rakentavan vuorovaikutuksen menetelmiä, mitä sitten jotkut ohjauksessa myös käytti. Ja sitten oli jonkin verran myös tämmöistä niin kuin tekemällä oppimista ja sitten erilaisia vierailuja, tutustumiskäyntejä. Ja sitten oli myös tämmöisiä niin kuin opinnollisia harjoituksia, eli saatettiin esimerkiksi neuvoa vaikka, että miten niin kuin haetaan tietoa netistä. Niin konkreettisesti yhdessä käytiin sitä sitten läpi. Ja sitten myös tämmöistä niin kuin mallioppimista,
Ja sitten jollakin oli myös sitten maininta, että tämmöistä niin kuin mentorointia, eli tämmöisen niin kuin työelämäohjaajien niin kuin käyttämänä menetelmänä. Eli hyvin, hyvin runsas on tämä ohjausmenetelmien niin kuin valikoima, mikä näissä vastauksissa tuli ilmi. Ja joku työntekijöistä olikin kuvannut, että sillä tavalla niin kuin maahanmuuttajat on erilaisia ja erilaisista tilanteista ja taustoista, niin ohjausmenetelmiäkin on sen vuoksi niin kuin paljon. Eli tavallaan se menetelmä valitaan sitten sen maahanmuuttajan niin kuin tilanteen mukaan. Ja sitten tästä ryhmäohjauksesta, niin yleensä ne ryhmäkoko oli vaihteleva, eli vastauksissa oli, että 4-28 henkilöön per ryhmä saattoi olla ohjattavia ja yleensä kotipaikkakunnan mukaiset ryhmät, mutta sitten niin kun ryhmissä saattoi olla, että osa oli niin kun täysin luku- ja kirjoitustaidottomia niin kun omalla äidinkielelläänkin. Eli sillä tavalla niin kun ohjausryhmät hyvin niin kun tämmöisiä heterogeenisia. Eli saattoi olla ryhmässä, että kotoutujia tai sitten jo pitkään maassa olleita. Tai sitten saattoi olla, että ei ollut niin kun minkäänlaista koulutusta. Tai sitten osa oli koulutettuja. Osa saattoi olla turvapaikanhakijoita. Osa muuten ulkomaalaisia tai sitten maahanmuuttajia, eri ikäisiä, eri taustaisia. Ja sitten saattoi olla, että jollakin että oli pitkään ollut pois työelämästäkin. Ja saattoi olla myös sitten sellaisia ryhmiä, että missä oli sekaisin naisia, miehiä ja lapsia. Ja samaten myös tuo ikähaitari saattoi olla sitten hyvin laaja. Ja tätä myötä sitten, kun kysyttiin, että onko ohjauksessa ollut haasteita, niin yli 60% vastaajista oli sitä mieltä, eli että haasteita ohjauksessa on. Ja 16 vastaajaa, eli tuommoinen pikkusen yli 30% oli sitä mieltä, että ohjauksessa niin kuin ei ole erityisiä haasteita. Ja yksi henkilö niin kuin jätti sitten vastaamatta tähän. Ja sitten, että mitä niitä haasteita näiden työntekijöiden vastauksista sitten kartoitettiin, niin on koottu sitten tähän kuvioon. Eli noin 30% vastaajista oli sitä mieltä, että se, että ei ole yhteistä kieltä, niin tuo haasteita ohjaukseen. Ja sitten myös erilainen kulttuuri. Eli tämä erilainen kulttuuri tuo haasteita siinä mielessä ohjaukseen, että monella maahanmuuttajalla niin kuin tämmöinen itsearvioinnin tekeminen on hyvin niin kuin haasteellista ja sitten on myös vaikea tehdä tämmöisiä niin kuin itsenäisiä päätöksiä ja sitten saattaa olla, että on erilaiset arvot tai erilaiset tavat ja sitten myös tämmöinen niin kuin aikatauluun sitoutuminen on joillakin maahanmuuttajilla niin kuin haasteellista. Ja sitten jos tämä ohjaus on sillä tavalla vääräaikaista, että maahanmuuttaja ei ole niin kuin vielä valmis joko esimerkiksi vaikka sairauden tai kotoutumisvaiheen vuoksi valmis tähän ohjaukseen, niin se tuo myös sitten haasteita. Ja sitten jos on tämmöiset riittämättömät pohjatiedot maahanmuuttajalle, niin se näkyy myös sitten haasteena tässä ohjauksessa. Tai jos on hyvin tämmöiset niin kuin epärealistiset tavoitteet tai erilaiset näkemykset ohjaajan kanssa. Ja työntekijät koki, että joskus maahanmuuttajilla on vaikeuksia tämmöiseen niin kuin ryhmätoimintaan sitoutumisessa, tai on matala motivaatio, tai sitten oma uskonto vaikuttaa sitten tähän ohjaukseen. Ja sitten tämä ymmärtämättömyys tuli esiin sillä tavalla, että niin kuin tämmöinen ammattisanasto, niin sen niin kuin hahmottaminen on maahanmuuttajille joskus vaikeaa. Tai joskus voi olla maahanmuuttajilla tämmöisiä niin kuin puutteita elämänhallinnassa. Ja sitten myös tämmöiset niin kuin ilmoittamattomat poissaolot.
eli mikä näkyy just sitten tämän oman kulttuurin kautta, eli tämä aikatauluun sitoutuminen niin näkyy sitten tässä. Ja sitten nämä väärinymmärrykset, eli vieraat käsitteet tai sitten kielivaikeudet sitten aiheuttaa näitä. Ja sitten myös se, että millä asenteella niin kun siihen ohjaukseen on lähdetty. Ja sitten niin kun työntekijäpuolelta, niin työntekijät sanoivat, että saattaa olla niin kun tiedon puutetta ohjauksen käytännöistä tai erilaisista ohjausmenetelmistä, mitä voisi maahanmuuttajien ohjauksessa käyttää. Tai että on vaikeuksia tunnistaa sit niitä omia toimintatapoja. Ja joskus myös työyhteisön pelisäännöt aiheuttaa haasteita ohjaukseen. Ja sitten nämä käytettävissä olevat resurssit. Ja niistä nousi selkeästi esiin tämä aikaraha ja tilat. Tai sitten, että ei ole sellaista palvelua, mitä voitaisiin maahanmuuttajalle tarjota. Tai sitten se palvelu on niin saavuttamattomissa, että sitä ei voi sitten niin kuin ottaa sitten käyttöön. Ja nämä käytettävissä olevat resurssit ja niiden puute, niin tämä on niin kuin jo monessa muussakin aikaisemmin tehdyssä tutkimuksessa tullut esiin, niin kuin, että se on niin kuin semmoinen ongelma tässä maahanmuuttajien ohjauksessa. Saanko Eina vähän keskeyttää, kun on tullut tuota kysymystä chatin kautta. Eli Heidi kysyy, että mitä tarkoitti tuo kotipaikkakunnan mukainen ryhmäohjaus? Eli ne ryhmät, missä se oli? Joo, eli se oli siellä jonkun työntekijän vastauksessa. Eli ymmärsin sen niin, että se maahanmuuttajat tietyllä paikkakunnalla on koottu niin kuin tietyksi ryhmäksi. Eli se ryhmä on tehty sen, niin kuin sen tietyn paikkakunnan mukaisista maahanmuuttajista. Selvensikö tämä sun kysymyksen, Heidi? Voit varmaan jatkaa. Joo, mekön. Joo, eli sitten kysyttiin, että mikä ohjauksessa niin kuin onnistuu, eli on semmoista positiivista, niin vastauksessa tuli, että niin kuin kokonaisuutena tämä ohjaus onnistuu hyvin, eli että jos on riittävästi aikaa niin kuin paneutua siihen asiaan, ja sitten joku kommentoi, että jos on motivaatiota, niin kuin kaikki onnistuu, ja noin 20% vastaajista oli sitä mieltä, että tämmöisen luottamuksellisen ilmapiirin aikaansaaminen niin kuin maahanmuuttajien kanssa onnistuu hyvin. Eli sitä kautta myös tämmöinen turvallinen avoin ilmapiiri tässä ohjauksessa ja myös vuorovaikutus, sosiaalinen kanssakäyminen, kunnioitus toisia kohtaan ja myös niin kuin huumorin mukana oleminen tässä ohjauksessa onnistuu ja sen käyttäminen ja samoin niin kuin tämmöinen niin kuin kohtaaminen maahanmuuttajien kanssa. Ja sitten myös tämmöinen niin kuin molemminpuolinen ymmärrys, vaikka ei välttämättä ole yhteistä kieltä. Ja sitä kautta myös tämmöinen erilaisista taustoista tulevien ihmisten ymmärtäminen. Ja sitten, että yhdessä ratkaisujen etsiminen näihin haasteisiin, mitä on. Ja sitten ryhmässä yhteisten kokemusten jakaaminen ja sitten tämmöiset niin kuin elämänhallintaan liittyvät asiat, mikä näkyykin tuossa aikaisemmassa dioissa, että missä kaikessa niin kuin maahanmuuttajia sitten opastetaan, neuvotaan. Ja sitten se, että niin kuin maahanmuuttajat niin kuin uskaltaa pyytää apua, niin sen työntekijät näki, että se myös ohjauksessa onnistuu. Ja sitten, että osa maahanmuuttajista saadaan ottamaan vastuu siitä omasta opiskelusta ja puhumaan niin kuin suomen kieltä. Eli että maahanmuuttajat kuitenkin rohkaistuu sitten sitä suomen kieltä käyttämään. Ja sitten myös tämmöisen realistisen jatkosuunnitelman niin kuin laatiminen. Eli tämmöiset perusasiat nähtiin, että onnistuu ohjauksessa hyvin, eli tämmöiset hyvin konkreettiset asiat, eli asiat, joita voi niin kuin näyttää kädestä pitäen, tai paikat, jonne voi mennä konkreettisesti paikalle. Ja sitten tämmöisiin
näihin arjen asioiden itsenäiseen hoitamiseen, niin ohjaaminen onnistuu. Ja kaupungilla liikkumiseen ja sitten myös tämmöinen kuvien käyttö, jos ei ole yhteistä kieltä tai ei ole tulkkia käytettävissä, niin se onnistuu tässä ohjauksessa. No, sitten kysyttiin, että miten nämä erilaiset kulttuuritaustat ja arvot sitten ohjauksessa näkyy, että mikä merkitys niillä on. Niin siinä tuli sitten, että tämä sukupuoliroolit vaikuttaa jonkin verran, eli minkälaiset niin kuin käsitykset näistä sukupuolirooleista työnhaussa ja koulutukseen haussa niin kuin maahanmuuttajilla on. Eli tuli, että niin kuin, minkälaista työtä nainen voi tehdä kodin ulkopuolella. Ja sitten myös, että sopiiko jotkut tietyt ammatit vain naisille tai miehille. Ja sitten tuli ilmi, että niin kuin tämmöinen naisohjaajan kunnioittaminen on useille miehille sitten kuitenkin vaikeaa. Ja sitten joitakin naisia rajoittaa se, että he ei voi tai ei saa tehdä yhteistyötä miesten kanssa juuri millään tavoin. Eli niin kuin just nämä maahanmuuttajanaisten työllistymiseen vaikuttaa sitten tämä. Ja sitten tervehtiessä kättely. Ja sitten mitä äsken oli jo aikaisemmin puhetta, niin tämä aikakäsitys, eli siihen sitoutuminen ja sitä kautta tämä täsmällisyys. Ja sitten myös uskonnolliset asiat, eli liittyen sitten elintarvikkeisiin, pukeutumiseen, ramadaan ja sitten näihin uskonnollisiin rituaaleihin. Niin nämä voi näkyä sitten siinä ohjauksessa ja vaikuttaa sitten siihen. Ja sitten tämä perhekeskeisyys, eli mikä näkyy sitten siinä, että joillakin maahanmuuttajilla, niin kuin äsken jo sanoin, niin vaikea tehdä tämmöisiä itsenäisiä päätöksiä tai niin kuin nähdä niitä asioita ohjauksessa niin kuin omalta kannaltaan. Eli tavallaan sitten perheen ja suvun tahdon ja toiveiden korostaminen koettiin, että se näkyy tässä ohjauksessa. Ja sitä kautta myös sitten se, että joskus maahanmuuttajat odottaa valmiita vastauksia ja päätöksiä ohjaajalta, eli tavallaan niin kuin tämmöinen auktoriteettikäsitys myös sitten. Eli koettiin, että erityisesti turvapaikanhakijat usein haluaa, että opettaja sanoo ja päättää, millaiseen koulutukseen sitten pitäisi hakeutua. Ja myös sitten tämä erilainen kulttuuritausta ja arvot voi vaikuttaa sitten siihen, että on niin kuin käsitykset tästä ohjauksesta niin kuin hieman erilaiset. Ja sitten työntekijöiltä kysyttiin, että minkälaista ohjausta maahanmuuttajat niin kuin tarvitsee tai minkälaista se ohjauksen pitäisi olla, niin tuli, että sen pitäisi olla niin kuin ammattitaitoista. Ja sitten oikea-aikaista, eli mikä se maahanmuuttajan tilanne niin kuin sitten sillä hetkellä on, että onko hän valmis sitten siihen ohjaukseen niin kuin sitoutumaan. Ja sitten myös semmoista räätälöityä, yksilöityä ja henkilökohtaista, eli ajateltaisiin niin kuin aina sen, niin kuin sen maahanmuuttajan näkökulmasta sitten se, että minkälaiseksi se ohjaus sitten suunnitellaan. Ja selkokielistä, tarpeeksi pitkäkestoista ja sitä kautta myös sitten tämmöistä prosessinomaista, maahanmuuttajaa kunnioittavaa, tavoitteellista ja sitten että olisi semmoinen sama ohjaaja pidemmän aikaa, eli oppisi niin kuin tuntemaan maahanmuuttajaa ja hänen tilanteensa sitten paremmin ja sitä kautta myös sitten tämmöisen luottamuksellisen ohjaussuhteen saaminen olisi helpompaa. Ja sitten myös tämmöiseen itsenäiseen toimijuuteen niin kuin kannustavaa. Eli ohjauksessa olisi tärkeää niin kuin huomioida se maahanmuuttajan elämäntilanne sillä tavalla niin kuin kokonaisvaltaisesti. Ja tärkeää olisi myös sitten kuunnella maahanmuuttajaa. Ja joissakin vastauksissa tuli, että tärkeää olisi kuulla myös sitten semmoista, mitä ei sitten välttämättä sanota ääneen. Eli tavallaan osata lukea sitten niistä rivien välistä sitten se maahanmuuttajan tilanne. Ja sitten, että se ohjaus ei saisi olla semmoista niin kuin ylhäältä alaspäin, vaan että siinäkin pitäisi aina sitten sitä asioista keskustella maahanmuuttajan kanssa ja kuunnella sitten hänen toiveet.
Eli näille tarpeille ja toivomuksille olisi annettavaa tilaa. Ja työntekijöiden niin kuin kokemuksena oli, että maahanmuuttajilla on niin kuin tarve pohtia ja harjoitella niin kuin näihin opintoihin ja työelämään niin kuin siirtymistä pitkä aikaa. Eli sen vuoksi ohjauksen pitäisi olla niin kuin tarpeeksi niin kuin pitkäkestoista ja semmoista niin kuin prosessinomaista. Ja tässä niin kuin, mikä oli, niin kuin, että se olisi prosessinomaista, niin työntekijät miettivät, että ohjaajan pitäisi olla niin kuin tavallaan valmis sitten kulkemaan sen ohjattavan rinnalla ja sitten myös hyväksymään ne huonotkin päivät, että aina ei mene niin sillä tavalla just kun on asiat suunniteltu. Ja työntekijät näki, että tärkeintä olisi niin kuin osata olla ihminen ihmiselle, eli tavallaan pitäisi nähdä se ihminen sieltä kulttuurin takaa. Ja tavallaan uskaltaa itsekin niin kuin olla ihminen, eikä tavallaan pelkästään sitten tämmöinen niin kuin ammatillinen rooli tässä ohjaussuhteessa. No sitten työntekijöiltä kysyttiin, että mitä tietoja ja taitoja ohjaaja tässä maahanmuuttajien ohjauksessa tarvitsee. Niin tuli pitkä lista monelta työntekijältä, mitä kaikkea he olivat kuvannut näitä, että mitä tietoja ja taitoja. Eli tässä on niin kuin ensin näitä taitoja kuvattu, eli vuorovaikutustaidoista ohjaustaitoihin, sosiaalisiin taitoihin ja sitten tavallaan niin kuin taitoja kohdata se ihminen ja myös sitä ihmistuntemusta. Elinikäisen oppimisen taitoja, eli ohjauksessa ei välttämättä koskaan ole työntekijä valmis, vaan aina oppii jotakin uutta. Ja sitten se selkosuomen hallitsemisen taito, eli että mahdollisimman selkeästi pystyisi asiat sitten maahanmuuttajalle, joka vasta opettelee suomen kieltä, niin selvittämään sitten näitä asioita. Ja sitten se taito kuunnella ja taito kysyä oikeita kysymyksiä. Ja sitten työntekijällä pitäisi olla tämmöinen hyvä itsetunto, sitten rauhallinen ja kärsivällinen työote, empatiakykyä ja sitten myös hallita ne omat tunteet siinä ohjaussuhteessa ja sitten myös luovuutta tavallaan miettiä sitten, että esimerkiksi vaikka että jos ei ole yhteistä kieltä, niin millä tavalla niin kun saa asian sitten esitettyä niin, että se tulee ymmärrettyä, että käyttääkö sitten jotakin kuvia tai piirtämistä tai mitä apuna. Ja sitten myös tämmöistä pitkää pinnaa, kärsivällisyyttä, ymmärrystä, joustavuutta, tervettä järkeä. Ja sitten myös se, että pitäisi osata asettaa ne rajat siinä ohjauksessa. Eli missä asioissa ja miten pitkälle niin kun sitten ohjataan. Eli tavallaan, että milloin maahanmuuttajan pitäisi sitten jo itsekin osata ottaa sitten vastuuta joidenkin asioiden hoitamisesta. Ja sitten myös kykyä sopeutua muutoksiin. Ja myötäelämisen kykyä, eli tavallaan, että osaisi asettua sitten toisen asemaan ja sillä tavalla kokonaisvaltaisesti katsoa sitä elämäntilannetta, mutta ei kuitenkaan sillä tavalla niin semmoista sääliä tuntevaa, vaan sillä tavalla niin kuin ymmärtävää otetta. Ja sitten kun on kyse niin kuin erilaisista kulttuureista, niin tavallaan tiedostaa ne omat ennakkoluulot ja kulttuuriperimä sekä kulttuurien väliset eroavaisuudet, että miten ne näkyy siinä omassa työskentelyssä maahanmuuttajien kanssa. Ja sitten myös taitoa rohkaista ja voimaannuttaa maahanmuuttajia, eli tällä justiin sitten siihen maahanmuuttajien tämmöiseen niin kuin itseohjautuvuuteen pyrkiminen. Ja sitten myös taitoa verkostoitua ja kykyä sitten pitää yllä näitä erilaisia verkostoja, ketkä muutkin sitten ohjaa maahanmuuttajia. No sitten näistä tiedoista, mitä tietoja ohjaaja tarvitsee, niin sen oman substanssiosaamisen lisäksi niin työntekijöiden vastauksessa tuli, että olisi hyvä olla tietoa, niin kuin, että minkä syyn takia maahanmuuttaja on tullut Suomeen ja onko hänellä minkälainen työhistoria, minkälaisia kiinnostuksen kohteita hänellä on. Ja sitten maahanmuuttajia koskevat lait, esimerkiksi kotoutumislaki ja mitä suosituksia ja käytänteitä näihin liittyy. Sitten hyvä olisi olla jotakin tietoa turvapaikanhakuprosessista
Suomen koulutusjärjestelmästä, eli tavallaan osaisi näistä sitten ohjauksessa, jos maahanmuuttaja kysyy, niin kertoo. Ja sitten maahanmuuttajien työllistymisen näkökulmasta, niin että mikä on työmarkkinatilanne ja työvoiman tarpeet sitten eri aloilla, joko omalla alueella ja sitten myös Suomessa. Ja sitten, että mitä eri alojen koulutus- ja työhakumahdollisuuksia maahanmuuttajille sitten on tarjolla ja mihin voi ohjata. Ja myös sitten eri maiden koulutusjärjestelmistä, jos tarvitsee niin kuin miettiä näitä, miten voi niin kuin yhdenmukaistaa näitä opintoja tai miettiä niitä. Ja sitten, että mitä tarjolla olevia kotoutujien tukia ja tukipalveluita esimerkiksi kaupungilla on mahdollisuus antaa tai järjestää ja sitten erilaisilla järjestöillä. Ja sitten myös tämä kommunikaatiomenetelmien tuntemusta, monikulttuurisuuden tuntemusta, kotoutumisprosessin tuntemusta ja sitten kulttuurien ja uskontojen tuntemusta olisi hyvä työntekijällä olla. Ja sitten myös ohjaaja olisi hyvä tietää niin kuin rasismin ja syrjinnän monimuotoisuuteen liittyvistä asioista ja sitten tunnistaa ilmiöitä, jotka liittyy sitten valtaan. Ja sitten työntekijältä kysyttiin niin kuin keskeisimpiä niin kuin yhteistyötahoja, jotka liittyy maahanmuuttajien ohjaukseen, niin TE-toimisto on yksi keskeisimmistä, sitten myös Kela. Ja sitten sosiaalityö ja siellä erityisesti tuo maahanmuuttaja sosiaalityö, terveystoimi, neuvola ja sitten ELY-keskukset, poliisi, maahanmuuttovirasto, sitten erilaiset oppilaitokset, kouluterveydenhuolto ja työnantajat, kun mietitään sitä maahanmuuttajien työllistymistä. Sitten monikulttuuriset toimintakeskukset, kansalaisopistot, kolmas sektori, erilaiset järjestöt, Suomen Punainen Risti, seurakunta ja vastaanottokeskukset. Ja sitten kun työntekijöiltä kysyttiin, että miten yhteistyö onnistuu, niin niistä vastauksista niin tuli, että pääsääntöisesti yhteistyö onnistuu hyvin, eli yli puolet vastaajista oli sitä mieltä ja sitten noin vajaa 20% oli sitä mieltä, että joskus yhteistyö onnistuu paremmin, että joskus huonommin, että riippuen vähän aina tilanteesta ja asiasta. Ja noin vähän melkein 6% oli sitä mieltä, että yhteistyössä niin kuin on ongelmia. Eli sitten tästä yhteistyöstä niin tämmöisiä niin kuin yksilöidympiä vastauksia oli, että TE-toimistojen kanssa se tiedonkulku on joskus hidasta, eli päätöksiä joutuu odottamaan. Ja sitten se, että työ eri näiden ohjaavien tahojen kesken, niin joskus on työnjako epäselvä. Eli että mikä niin kuin kenenkin tehtävä on tai missä asioissa kukakin sitten maahanmuuttaja ohjaa. Ja sitten, että joskus on hankala tavoittaa niitä oikeita ihmisiä. Ja sitten myös joissakin vastauksissa tuli, että joskus tulee niin kuin virheellistä tietoa yhteistyökumppaneilta. Ja sitten myös tuli, että joskus viranomaisten virkatehtävät niin kuin, niin antaa harvoin myöten tämmöiselle niin kuin hankekohtaiselle yhteistyölle. Eli että työtavat tai työmenetelmät on sillä tavalla niin kuin erilaisia. Ja sitten myös tuli se, että yhteistyöhön vaikuttaa se, että jos viranomainen ei ymmärrä sen koulutuksen järjestäjän niin kuin systeemiä, niin silloin se yhteistyö ei oikein onnistu. Ja sitten myös nähtiin se, että ongelmana on, että TE-toimistoilla ei ole tietoa sitten tämän vapaan sivistystyön oppilaitoksen näistä kotoutumiskoulutuksista ja suomen kielen opetuksesta välttämättä. Ja sitten nähtiin, että viranomaisten osallistuminen näihin toimenpiteiden tämmöiseen lähtökohtaiseen suunnitteluun olisi niin kuin entistä tärkeämpää. Eli että ne pystyisi sitten resurssoimaan ja sitoutumaan sitten tähän yhteistyöhön paremmin.
ja nähtiin tämmöinen, että toimiva tämmöinen tiedotuskanava olisi toivottava ja aikaa säästävä. Eli tavallaan, niin kuin, että ne asiat saataisiin nopeammin niin kuin sitten tiedotettua. Ja sitten nähtiin myös tämmöinen, että yhteistyölle olisi hyvää. Eli se, että jos niin oppilaitos on riittävän aktiivinen näiden yhteistyötahojen suuntaan. Ja eli tavallaan, että jos on tämmöisiä jotakin tämmöisiä pysyviä rakenteita, niin esimerkkinä tässä tuli, että sosiaalityöntekijät voi pitää säännöllistä vastaanottoa vaikka kerran kuukaudessa oppilaitoksessa. Niin tämmöinen niin kuin pysyvän rakenteen yhteistyö sitten nähtiin niin kuin hyvänä. No, sitten kysyttiin maahanmuuttajien ohjaamisesta jatko-opintoihin ja työelämään. Niin yli 30% oli sitä mieltä, että se onnistuu hyvin. Ja vajaa 20% oli sitä mieltä, että se onnistuu vaihtelevasti. Ja tuommoinen vähän yli 15% oli sitä mieltä, että tässä on niin kuin haasteita. Ja sitten 18 oli semmoista, että siinä ei ollut niin kuin vastausta selvillä. Ja se, miten tämä sitten näyttäytyy, niin tuli, että jos on hyvin koulutettu maahanmuuttaja, niin hänellä on hyvät valmiudet opiskella ja työllistyä. Tai jos on selkeät suunnitelmat, niin se on helppoa. Mutta kuitenkin nähtiin, että tämä opintoihin ja työelämään pääseminen ei välttämättä ole helppo polku maahanmuuttajalle. Ja sitten myös tämmöinen, että jos on hyvin korkeasti koulutettu maahanmuuttaja, niin hänen voi olla hyvin vaikea nähdä tämmöistä niin kuin ammatillista tulevaisuutta Suomessa, kun meillä kuitenkin suht korkea kielivaatimus ja sitten tämä ammatillisen pätevyyden todistaminen ja uudelleen kouluttautuminen on haasteellista, niin se vaikuttaa sitten siihen, että se maahanmuuttajan motivaatio alkaa pikkuhiljaa niin kuin hiipua, vaikka olisi kuin korkeasti koulutettu sitten. Ja tässä tuli se, että niin kuin se kielen oppimisen tarve ja tärkeys niin kuin esiin, eli että sen sisäistäminen ja niin kuin merkityksen niin kuin mieltäminen maahanmuuttajille olisi niin kuin tärkeää heidän niin kuin kotoutumisessa. Ja tärkeää olisi löytää niin kuin jokaiselle maahanmuuttajalle semmoinen oma ala ja sisäinen motivaatio sitten, että mitä kautta olisi sitten helppo miettiä, että mihin jatko-opintoihin ja työelämään niin kuin häntä voi ohjata. Mutta tässäkin on sitten vaikeaa se, että maahanmuuttaja ei itse vielä niin kuin hahmota sitä, että mihin hänen taidot riittää. Tai sitten niin kuin äsken oli puhuttu, että voi olla, että hänellä on hyvin niin kuin epärealistiset odotukset siitä, että mitä hän pystyy tekemään tai mitä voisi tehdä. Ja sitten se, että työntekijät koki, että joskus on niin kuin hankalaa miettiä se, että miten laajasti tätä Suomen koulutus- ja työelämää sitten pitäisi maahanmuuttajalle pystyä niin kuin avaamaan, ennen kuin he sitä kautta pystyisivät sitten itsenäisesti ja realistisesti hahmottamaan sen, mitä niin kuin heillä on tämmöisiä omia koulutus- ja työvaihtoehtoja. Eli tämä vaatii sitten sillä tavalla niin kuin riittävästi sitä yksilöohjausta, eli että saataisiin ne maahanmuuttajan vahvuudet ja kiinnostuksen kohteet sitten kartoitettua, huomioiden sitten hänen se elämäntilanne ja tulevaisuuden suunnitelmat. Ja tuon äsken jo sanoinkin, että se vaatii semmoista pitkäkestoista ohjausta, että he aika pitkään sitä miettii, mihin voisi sitten lähteä. Eli tässäkin tuli sitten se, että tarvitsivat enemmän tämmöistä kädestä pitäen ohjausta, eli ei välttämättä ole sitä perheen tukea ja sitten sitä kokemuspohjaa sitten tukena, kun he näitä valintoja ja pohdintoja tekee. Ja sitten myös työelämään ohjaamisessa haasteita on sitten nämä työpaikkojen ennakkoluulot vielä maahanmuuttajia kohtaan. Ja myös työntekijöiden vastauksissa tuli sitten tämä, että synnytysikäiset maahanmuuttajanaiset niin kuin näyttää helposti putoavan tästä järjestelmästä. Eli tavallaan jäävät sitten kotiin ilman sitä systemaattista ohjausta. Ja sitten kysyttiin, että mitä kehitettävää maahanmuuttajien ohjauksessa olisi. Niin tuli, että lisää aikaa ja resursseja ja sitten enemmän jatkuvuutta ohjaukseen. Ja sitten, että nämä ohjauksen tavoitteet
pitäisi niin kuin asettaa yhdessä maahanmuuttajien kanssa, eli näiden henkilökohtaisten tarpeiden ja tavoitteiden mukaisesti. Ja sitten pitäisi olla sellaiset selkeät linjat, eli mitä ohjausta kotoutumisaikana tulisi käydä läpi ja minkä ajan puitteissa. Ja sitten, että tulkkia pitäisi olla mahdollista käyttää jo heti siinä ohjauksen alussa. Ja sitten, että nämä, jos on ryhmäohjausta, niin ne ohjausryhmät olisi hyvin tämmöisiä homogeenisia. Eli tavallaan olisi niin kuin kielellisesti vaikka samalla tasolla sitten nämä maahanmuuttajat siinä ryhmässä. Ja sitten tämmöistä selkokielistä materiaalia työntekijät toivo lisää. Ja sitten myös koulutusta olisi hyvä olla niin kuin jatkuvasti työntekijöillä tarjolla. Ja se, että tärkeä olisi ajatella maahanmuuttajat yksilöinä siinä ohjauksessa. Ja sitten myös tämmöinen niin kuin erityistarpeisille maahanmuuttajille pitäisi olla sopivia koulutuspaikkoja. Ja lisää yhteistyötä viranomaisten ja maahanmuuttajien kanssa toimivien niin kuin tahojen kanssa toivottiin, ja tiiviimpää yhteistyötä työelämän kanssa, ja sitten myös selkeät roolit eri toimijoille, että kuka ohjaa missäkin asiassa. Ja sitten toivottiin, että valtakunnallisella tasolla niin kuin pitäisi TE-viranomaisten ja koulutusten järjestäjille asetettujen näiden vaatimusten ja odotusten olla yhtenevät. Ja sitten syvempää ohjausta kulttuurisidonnaisiin kysymyksiin. Ja sitten toivottiin tämmöistä lisää mahdollisuuksia maahanmuuttajille tämän kantaväestön kanssa tämmöiseen yhteiseen toimintaan, esimerkiksi yhdistysten kanssa. Ja sitten oli toiveena tämmöinen, että voisi olla jotakin koulu- tai uraohjauspalvelu, eli joka olisi lähellä neuvolaa tai esimerkiksi vaikka neuvolassa. Eli tavoitettaisiin nämä maahanmuuttajaäidit, jotka on siellä kotona. Ja sitten myös tähän liittyen tämä, että miten voitaisiin vastata näihin maahanmuuttajanaisten tarpeeseen käydä koulua, vaikka kotona on niin kuin jatkuvasti pieni lapsi tai pieniä lapsia. Ja sitten myös koettiin tärkeäksi, että selvittää se, että millaisia toimintoja niin kuin maahanmuuttajat kaipaa ja mikä niin kuin edesauttaisi heidän osallistumista. Ja sitten tässä tutkimuksessa tehtiin myös haastattelut maahanmuuttajille, eli heitä oli 6 kappaletta, naisia 3 ja miehiä 3. Ja ikähaarukka oli tämmöinen, niin kuin yleensäkin maahanmuuttajilla, niin he on hyvin nuorta ikäluokkaa, eli kaikki oli niin kuin alle 40-vuotiaita. Ja tuossa on sitten synnyin maan mukaan jakauma, mistä he oli tänne tullut. Ja Suomeen tulon syy, niin puolella oli pakolaisuus, 2 oli työ ja 1 oli sitten perhesuhteet. Ja Suomessa oloaika, niin alle 5 vuotta oli ollut 2 ja sitten 6-10 vuotta oli 2 ja sitten 11-15 vuotta oli 1 ja sitten 21-25 vuotta oli 1 haastateltavista. Ja sitten koulutus, niin korkeakoulututkinto oli 3, ammatillinen koulutus 1 ja sitten 2 oli hankkinut koulutuksen täällä Suomessa. Ja sitten kun kysyttiin niin kuin maahanmuuttajilta, että minkälaista ohjausta he on saanut, niin oli just niin kuin työntekijöillekin, että hyvin pitkälle tämmöistä henkilökohtaista ohjausta. Ja sitten tuli tämmöisiä kommentteja, että on saatettu sanoa, että katson netistä, tai sitten se on ollut opinto-ohjausta luokassa, tai sitten ohjausta koulun ulkopuolella niin kuin käytännössä. Ja sitten kysyttiin, että missä asioissa niin kuin ohjausta tarvitaan, niin tuli tämä, että tietoa suomalaisesta yhteiskunnasta. Eli tuli, että pitäisi niin kuin heti ohjauksen alussa olla tavallaan tämmöinen yhteiskuntaopin alkupaketti ja sitten semmoisen niin kuin ihan omalla äidinkielellä. Eli tavallaan niin kuin tulisi se tietämys siitä, että mitä täällä voi tehdä milläkin niin kuin tavalla. Ja sitten työpaikkojen etsimisessä tarvittiin niin kuin apua
ja suomen kielessä. Eli nämä olivat niin kuin ne keskeisimmät. Ja sitten kun kysyttiin maahanmuuttajilta, että miten he kokee ohjauksesta, onko siinä ollut jotakin haasteita, niin tuli, että ohjauksessa on ollut liian vähän aikaa, siinä on ollut kiire. Ja sitten, että kieliongelmat ja sitä kautta myös tämmöisiä niin kuin väärinymmärryksiä. Ja sitten heillä oli myös semmoisia kokemuksia, että tulkkauksessa on ollut ongelmia. Eli että tulkkauksessa on ollut joko niin kuin heikko taso tai siinä on ollut jotakin niin kuin puutteita. Ja sitten myös kokemus siitä, että kuka ottaa niin kuin kopin ohjauksesta. Eli tavallaan sama tässä kuin työntekijöilläkin, että ei ole niin kuin selkeää se, että kuka ohjaa välttämättä niin kuin tietoit missäkin asiassa. Ja sitten, että se ohjaus on tämmöistä mekaanista. Eli he koki, että niin kuin se tehdään niin kuin tietyn kaavan mukaan, eli ei huomioida sitä maahanmuuttajaa niin kuin yksilönä. Eli että he koki, että pitäisi niin kuin huomioida tämmöisenä niin kuin kokonaisuutena, eli se ihmisen persona, hyvinvointi, osaaminen, tarpeet ja niin kuin tuki. Ja sen maahanmuuttajat koki, että tämä luokassa annettava ohjaus on hyvin tämmöistä niin kuin teoreettista. Ja maahanmuuttajilta kysyttiin, että mikä ohjauksessa onnistuu hyvin, niin he koki, että tämmöinen, että se ohjaus on kuitenkin tasavertaista ja sitten, että sosiaalinen vuorovaikutus niin kuin työntekijöiden kanssa onnistuu hyvin. Ja sitten kun kysyttiin, että minkälainen on hyvä ohjaaja, niin tuli just tämä luottamuksellinen ohjaussuhde maahanmuuttajien vastauksissa, että se olisi niin kuin hyvä niin kuin työskentelyn kannalta, että saataisiin tämmöinen luottamuksellinen ohjaussuhde. Eli se näkyy siinä, että ohjaajan pitäisi olla aidosti kiinnostunut maahanmuuttaja-asioista. Ja sitten myös se toivoi, että voisi myös kysyä tämmöisiä epämuodollisia kysymyksiä. Eli tavallaan, että se voisi edesauttaa sitä luottamuksellisen ohjaussuhteen syntymistä. Ja työntekijän pitäisi kuunnella, olla semmoinen positiivinen asenne. Ja sitten koki, että jos ohjaajalla tai työntekijällä on maahanmuuttajatausta, niin hän ymmärtäisi sen tilanteen niin kuin paremmin tai toisella tavalla kuin semmoinen työntekijä, jolla ei ole maahanmuuttajataustaa. Ja sitten, että olisi kielitaitoa, olisi kunnioitusta, olisi ammattitaitoinen. Ja sitten, että puhuisi riittävän kovasti ja selkeällä äänellä ja sillä tavalla niin kuin ymmärrettävästi. Ja sitten myös, että pitäisi olla tietoa erilaisista kulttuureista. Ja sitten mitä muuta tuli näissä maahanmuuttajien haastatteluissa esille oli, että nämä sosiaaliset suhteet koettiin, että se olisi tärkeämpää kuin ohjaus. Eli maahanmuuttajat toivoivat, että saisi niin kuin suhteita kantasuomalaisiin ja sitten myös mahdollisesti niin kuin työnantajiinkin. Eli niin kuin ne nähtiin hyvin, hyvin tärkeäksi. Ja sitten sitä kautta, että jos olisi tämmöisiä niin kuin suomalaisia tuttavia, niin he voisivat myös heiltä kysyä sitten tietoa tai apua joissakin asioissa, että silloin ei välttämättä tarvitsisi niin paljon tätä muuta ohjausta. Ja sitten, että se asiointi omalla äidinkielellä nähtiin tärkeänä. Ja sitten myös toivottiin, että sitä ohjausta olisi niin kuin ihan käytännössä, ei pelkästään siellä koulussa. Eli jos se ohjaus tapahtuisi siellä käytännössä, niin sitä kautta olisi mahdollisuus sitten saada tämmöisiä niin kuin suhteita kantaväestöön ja sitten tuonne työelämään. Ja sitten, että pitäisi opettaa puhekieltä, ei kirjakieltä. Ja sitten, että yrityksiä pitäisi informoida maahanmuuttajien hyödyllisyydestä. Eli että miten heitä voisi niin kuin käyttää niin kuin työelämässä tai tarjota sitten töitä. Eli tämä tutustuminen suomalaisiin nähtiin hyvin tärkeänä. Ja sitten se, että maahanmuuttajat koki, että ei ole kuitenkaan niin kuin siinä ohjauksessa niin yhdessä asetettu semmoista selkeitä tavoitetta sille ohjaukselle. Ja sitten, että maahanmuuttajien on vaikea niin kuin hahmottaa tämmöisten niin kuin erikoispalveluiden sisällä kaikkia palveluita, mihin kannattaisi mennä jonkun asian kanssa. Eli esimerkkinä oli, niin kuin, että tämmöiset niin kuin, esimerkiksi vaikka perusterveydenhuollon palvelut on selkeitä, mutta sitten jos lähdetään niin kuin erikoissairaanhoidon puolelle tai tarvitsisi sieltä jotakin palvelua, niin se olikin just vaikeampi hahmottaa.
Tässä on Eina taas tullut kysymys Heidi. Eli kun nämä haastateltavat ovat olleet Suomessa aika kauan, niin kysyttekö milloin he olivat saaneet pääosan ohjauksesta? Eli kuvaako heidän ohjauskokemuksensa tätä hetkeä? Siinä oli niinku se, että niinku, mikä niinku koko täällä olo niinku aikana, miten he kokee, miten heitä on niinku ohjattu. Et ei ollut rajattu pelkästään niinku siihen, että siinä alkuvaiheessa tai sitten mitä tällä hetkellä saaneet, vaan miten he ylipäätään kokee niinku sen ohjauksen, mitä he on saanut. Joo. Joo, eli tässä oli kaikki nämä diat ja melkein meni se tunti, mikä oli varattu. Yritin pitää kiirettä. Joo. Mä ajattelen, että kun tässä on joitain minuutteja vielä jäljellä, niin onko kysymyksiä? Ja voitte varmaan niin kun laittamalla mikki päälle, niin voitte kyllä kysyä, eikä tarvitse chatin kautta nyt, kun Eine on tavallaan käynyt läpi tämän esityksen. Niin onko kysymyksiä? Mulla olisi kysymys ihan siihen alkuun, kun en ihan ensimmäistä diaa varmaan nähnyt. Eli kysymys on, että kenelle tämä tehtiin tämä? Kuka oli tavallaan valittu kohderyhmä? Ja siinä näinkin, että ne vastaajat oli. Joo. Ja tämä tehtiin nyt tämän SOSPEVA-hankkeen aikana. Kyllä. Eli tämä liittyy tähän hankkeeseen, tämä tutkimus. Eli, ja tämä haastatteluajankohta oli? Se oli nyt tässä vuodenvaihteen. Nyt en muista ihan tarkkaan niitä. Mutta tämän vuoden puolella. Kyllä, taisi mennä tämän vuoden puolelle, kyllä. Ja tavallaan ne oppilaitokset, vapaa-sivistystyöoppilaitokset, jotka on nyt mukana SOSPEVA-hankkeessa, niin ne vastasivat vai oliko tässä laajempi otanta vapaa-sivistystyöoppilaitokseen? Se oli tässä hankkeessa mukana olevat minun mielestä. Ymmärrän, kiitos. Ei, kun mä luulen kyllä, että ne on lähetetty kyllä niin kuin isommalle joukolle, eikä pelkästään. Joo. Tämän hankkeen sisällä oleville, muistaakseni, mutta tässä on nyt joko, onko Mirka vielä langoilla, niin varmistaa, että se näin on. Onhan toi kokonaismäärä on paljon isompi, että 51. Joo, niin kuin se on organisaatio suuremmalle. Joo, kuuluuko nyt mun ääni? Kuuluu. No niin, joo, eli tosiaan tämä lähetettiin kyllä opintokeskukset ry:n ja kautta Suomen kansanopistoyhdistyksen ja Buildings Alliancen kautta lähetettiin se pyyntö osallistua kyselyyn kaikille kansanopistoille ja opintokeskuksille. Ja opintokeskusten kautta se on käytännössä mennyt sitten myöskin niille järjestöille, mitkä tähän on vastanneet. Ja nyt täytyy sanoa, että ihan tarkkaa päivämäärää mä en muista, milloin se kysely päättyi, mutta se oli helmikuun puolta, kun se päättyi, eli se oli silloin alkuvuodesta toteutettiin, ja olisiko ollut joskus helmikuun puolivälissä, kun kysely päättyi. Onko vielä muita kysymyksiä tähän kartoitukseen liittyvää? Muutenhan tämä itse webinaarion tallennetaan ja laitetaan Buildings Alliancenin YouTube-kanavalle, eli se on löydettävissä sitten sieltä. Me lähetetään linkki Mirkalle, joka lähettää sen sitten kaikille, jotka on mukana. Ja sitten varmaan materiaali ja muu tulee olemaan sekä kansanopistoyhdistyksen nettisivuilla että Buildings Alliancenin sivuilla, että tulee käyttöön nämä tiedot. Ja toivottavasti myös voidaan sitten käyttää tätä tietoa meidän SOSPEVA-hankkeeseen ja kun kehitetään nyt sitä meidän toimintamallia ja työkaluja. Mutta jos ei ole muita kysymyksiä nyt tällä hetkellä, niin kiitän siitä, että olitte mukana ja toivotan työn iloa nyt tänne loppukevääseen.